Dodi, morjesta taas. Joo, isäntä mielestä teki parhaat levykaupat tänään kyllä ehdottomasti. Oli ihan pakko tehdä siitä video. Kuunnakaa tarkkaan, kuka laulaa taustalla. Tääkin levy on tulos mulle. Joko hiffatti? Se on uutta Nightwishia. Ja Janse vetää siellä. Hyvällä meiningillä. Miksiköhän sitä kutsutaan noin lyhenteellä? Jokaisella meillä on aina joku lempparinimi. Jos minä puhun, että puhun Janskasta, niin olkoon hänen nimensä nyt sitten Janska. Sopivalla hyvin. Joo, ei isäntä, meillä on kyllä Nightwishin yksi albumi. Imatsaneuri löytyy. Kahdena CD:nä. Ja siinä on siinä on se musiikillinen, se instrumentaalinen versio siitä. Ja semmosena tulee tääkin. Nightwishin tää uusi levy. Niin oli se. Ja sitten tämä Sabatonin kaksi levyä. Sabatonin uusi levy, Heroes, ja sitten se Metal Lightser. Niin koko paska yhteensä Netanttilasta, tai ei Netanttilasta, vaan nykyisestä hiotusta timantista Anttilasta, voitteko kuvitella? 20,90 euroa. No niin. No, nyt tietysti varmaan kiinnostaa, että mitäs tuo postitus? No, ei maksa postitus mitään, kun haetaan se tuosta Porttipuisto Anttilasta. Siinä on vielä kodin ykkönen, ei ne lopettanut sitä, vaikka ne meinas. Niin, haetaan se sieltä. Mä oon ikinä saanut noin halvaa, jumalauta. Totta kai kun saa halvalla, niin totta helkutti se pitää ottaa se. Silleen, 3 CD:tä ja 20,90. Ja nouto. Eli ei kaupassa tuolla hinnalla saa. Ja siinä on niinku kaksi uutta levyä. Ja sitten yksi tommonen sitten niinku vähän vanhempi. Joo, mut hyvä matkuu toi kyllä on toi. Siis en mä Nightwishin tekemisen seurannut tossa. Sitten sen jälkeen kun Anetteen pantiin pihalle sieltä. En mä oon nyt pitkään aikaa seurannut sitä ja satuin vähän tuossa ehtoisella kuuntelee. Tekin vaikutuksen, säväytti kyllä toi biisi. Onnen sillä kuka Tomppi mun on saakeli napannut itselleen. On kyllä komea pimu kyllä, juman kautta. Kyllä kelpaa. Kyllä keulii. Niin sanotusti. Joo. Että onhan se nyt hyvä saada siitä. Mä sanoisin kyllä, että silloin kun on aika pehmeä ääni tuolla Janskalla kyllä, että siinä. Mutta no mä oon jäävi sanomaan, mutta jotenkin se on semmoinen pehmeä ääni, että sieltä löytyy sitä potentiaalia ja sitten pystyy olemaan myöskin silleen pehmeä ääninen, että ei oo, mutta ei liikaa. Otan nyt tästä siellä. Vittu, mitä se puhuu, onko se selvin päin? Oh, se on vannuttanut kahvia. Airiskahvia. Kahvia, airiskahvia. Ei vaikka kahvia, se on vaan jo siinä. Niin tulee levyhylly. Että se on sitä. Näyttävät olevan keikalla menossa kiertueelle Stuttgarttiin Saksan keikkoa. Pukka. Mahtaa olla kova meininki Saksassa. Olut virtaa. Kasku eivät sitten tuskaa tulla. Ihme. Odotin, että yleensähän ne tommoset niin kotimaan mestarit. Niin, mestarit, juu, festarit, perkule. Menee vähän yliiseen. Niin, hyvänä, mutta niillä alkaa silloin helvetin iso turni tonne toiseen paikkaan. Kyllä. No. Kyllähän noita CD:tä mulla on vaikka kuinka perukas. Mutta pitäisikö joskus tehdä semmonen CD, isäntämiehen CD-nurkkaus, niin vois
voisin vähän esitellä, että mitä kaikkea mut löytyy. Mut löytyy siis niin monta tyylilajisorttia, että sieltä löytyy kaikista klassisesta lähtien ihan ja tommosta. Voisin sitä tehdä. Perkele, kun saatais vielä kunnon poppivehkeet, semmoset kunnon stereoisista. Harvalla tänä päivänä niitä semmosia on, mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että perkele, jos haluaa kunnon musiikkia kuulla, niin semmoset täytyy olla. Ja sitten tietysti, jos on, tykkää vinyylilevyistä, niin totta kai pitää olla vinyylisoitin. Ihan hienoja nekin nykyään. Perkele, kalliita. Mut niin kuin YouTube-hannu sanoi, että laadusta pitää aina vähän maksaa. Niin, silleen se menee. Ja se on kyllä ihan totta. Kyllähän nyt tommosesta laadusta maksaa. Täytyy kyllä tätä joulun jälkeen, jos niin tulee alennukseen noita poppivehkeitä, niin sitten otetaan, niin päästetään sitten toi CD-mankka eläkkeelle. Vanha ja väsynyt saakeli 90-luvun puolelta, mutta kyllä se vielä jaksaa. Mutta kyllä se eläkkeelle haluaisi kyllä jo, että varakoneeksi niin sanotusti. Katsotaan nyt, miten se sitä lähtee menemään.